maukisuja. Me tehdään tänään nyt alkupala alkuun. Ja siihen tarvitaan noin juustoa. Tuossa on jotain pippuria tai jotain, kun se näyttää siltä. Ja sitten siihen tarvitaan musta pekkaa, kananmunasossia ja leipää. Ja me laittaisin leipiin eka tätä kananmunasossia, joka on tosi ällöttävää. Ei kannata tehdä itse. Tai kannattaa, jos huvittaa, mutta silti. Ja sitten siihen tulee tätä tuorejuustoa. Ja tätä herkullisen näköistä mustaa pekkaa ja kaikki kalusteet saattavat tippua yhtäkkiä. Ja tuolla saattaa olla joku. Mutta älkää te siitä välittäkö. Mutta minä käyn nyt hakemassa lisää leipää. Hakemassa seuraavan ruoan tarvikkeet. Odottakaa hetki. Moi taas ja nyt me tehdään sitä pääruokaa. Joo, ja miksi mä sanoin moi, en mä tiedä. Eli siihen tarvitaan kaikenlaista ja mä en muista läheskään kaiken on kanat valmiin. Nimeä ja no, me laitetaan nyt tällaista soosia sinne. Odotan, mä käyn avaamassa sen. Tämä on jalapeenoa. Eli me kaadamme kaiken jalapeenon nyt tähän. Odota, minun pitää kaivaa sitä. Älkääkä kuvatko minua, kuvatkaa näitä jalapeenoja, jotka pitää pian laittaa uuniin. Eli 2 palaa jalapeenoa. Koska ne ovat herkullisia, minä söin isomman apurainten tässä jaksossa. Sitten käyn avaamassa tämän purnukan. Siellä on. Siellä on. Siellä on ketsuppia. No ihan sama. Niin, ja sitten me kaadamme tämän ketsupin tänne jalapeenoille sekaan. Stops. Ja nyt me laitamme jotain outoa suklaamurskaa. Me käymme avaamassa sen taas. On vielä jotain säilykettä. Suklaamurskaa pitää kaataa. Ei tapahtunut mitään. Vai ei tapahtunut? Ja nyt me kaadetaan se. Nyt. Ja sitten me avaamme tämän purnukan jo tässä. Täällä on silliä, me avaamme sen avauskoneella. Hyvästi. Ja nyt kaadamme sillin, joka ei maistu herkulliselta, koska en pidä sillistä. Tänne. Näin. Ja se oli vain tarpeeton purkki. Ja nyt avaamme enää hyvältä. paprika. No ja nyt kaadamme paprikaa. Oi itse, paprika on jäykkeä. Tästä tulee meidän kaikkien täällä katsojista lempiruoka. Täällä on 3 katsojaa, joiden nimiä en mainitse erikseen. Niin. Nyt se on melkein valmista. Sitten käymme hakemasta alakerrasta yhden tarvikkeen, joka tippui sinne kattoikkunasta. Ja nyt kaadamme kaprissit. Aine, joka ei ole herkullista. Kaprissit. Ja nyt viemme sen uuniin. Nyt se on valmista. Nyt alamme tekemään jälkiruokaa. Nyt me teemme
jälkiruuan, eli herkkua, näistä hyvistä tarvikkeista, eli suklaajauhoista, mansikasta ja suklaamuusista. Eli kaikkia hyvää. Ensin otamme mansikan avauskone. Eli nyt kaadamme suklaajauhot. Käsi on taas edessä. Taustapuhista ei kannata välittää, ne ovat ärsyttäviä. No, tämä saa riittää. Sitten laitamme mansikan. Eli herkkua. Näin paljon mansikkaa saimmekin ottaa. Ja sitten otamme suklaamössön. Tämä nimi on mansikka. Vene, kuorutus, hötskä. No, teidän ei tarvitse nähdä, kuinka se hötskeli laitetaan nyt, vaan kaartusin näköjään. No,